Morjesta hiihtoväki ja tervehdys täältä lumisesta Vuokatista. Tällä kertaa ollaan täällä Heikkilässä, mistä Vuokattihion reitit tulee kohti maalia. Tästä ei ole enää maaliin kuin semmoinen 7-8 kilometriä ja tässä aletaan olla viimeisen isomman mään ja rasituspätkän päällä. Että tähän vaiheeseen kun selviää itse siinä kisassa, niin sitten alkaa olla jo tilanne hyvä. Nyt kun ollaan tässä tammikuun puolivälissä menossa, niin totuttelut hiihtämiseen on tehty ja meidän edellisen harjoitusjakson eli ensilumen hiihon vaikutukset alkaa jo elimistössä näkyä. Ja nyt tämä seuraava 7 viikon jakson tavoitteena on sitten se hiihtomäärän lisääminen, sitä kautta jaksamisen parantaminen ja siitä hiihdosta nauttiminen itse siinä kisatapahtumassa. Viimeksi videossa tarkasteltiin tarkemmin tuota sauvottaluistelua, mikä on tosi hyvä harjoittelumuoto sen luistelun kehittämiseen. Ja tässä videossa meillä on tarkoitus sitten perehtyä vähän tarkemmin tuohon tasatyöntöön. Tasatyöntö on tosi tärkeä tekniikka nykypäivän hiihtämisessä ja paljon kuntoilijatkin menee noita loppettikisoja ihan pelkkää tasatyöntöä käyttämällä, niin tänään katsotaan vähän tekniikka-asioita siihen. Tasatyöntö jaetaan työntövaiheeseen ja liukuvaiheeseen ja käydään ydinkohdat läpi, mitkä on tärkeimmät asiat tasatyönnössä, kun sitä lähdetään harjoittelemaan ja kun sitä harjoitellaan. Kun lähdetään tekemään tasatyöntösuoritusta, niin työntövaiheen alussa tärkeintä on, että kehon painepiste tuodaan eteen väkijöille ja kädet, nyrkit on noin hartian korkeudella. Ja siitä, kun lähdetään työntämään, niin sauvat lyödään noin siteiden tai hiukan siteiden etupuolelle ja pudotetaan kehon paine sauvojen varaan. Sillen saadaan hyvä voima työnnön alkuun. Ja siitä lähdetään työntöä viemään eteenpäin noin kädet 90 asteen kulmassa. Ja sitten kun kädet saavuttaa vartalon, niin siitä alkaa kädet vasta oikeudemaan ja työntö saatellaan loppuun asti. Ja sitten kun tasatyöntö on saatettu loppuun asti, lähdetään palauttamaan vartaloa ja käsiä yhtä aikaa eteenpäin. Ja sillä heiluriliikkeellä saadaan vielä siihen liukuvaiheeseen vähän lisää ilmasta energiaa, millä päästään eteenpäin. Ja palautetaan kädet siihen työntövaiheen alkukohtaan ja aloitetaan uusi työntö. Tasatyöntö toimii siis erittäin hyvänä harjoituksena myös muille tekniikoille. Että kun harjoitetaan tasatyöntöä, niin siinä kehittyy luisteluhiihon tämä vasperitekniikka, koska se työntötapa on hyvin pitkälle samanlainen siinä. Ja tätä tasatyöntöä voi harjoitella niin totta kai tasaisilla, mikä se tekniikka tai maaston kohta on, mistä tekniikkaa käytetään, mutta sitä kannattaa myös lenkeillä käyttää loiviin ylämäkiin, niin kuin esimerkiksi tässä. Siinä se työntötapa muuttuu niin, että noustaan tänne työnnön lähtöasentoon, korkeaseen lähtöasentoon ja puotetaan kehon painoa alaspäin. Pyritään pitämään kädet, kyynärpäät tiukkana ja käytännössä sillä vartalon ylösalas liikkeellä sitten pumpataan itseä eteenpäin. Et siinä ei enää saatella sitä työntöä loppuun asti, vaan pidetään kädet tiukkana ja nostetaan aina keho ylös ja sieltä pudotetaan paine alas. Niin pystytään etenemään tasatyönnöllä loivia ja miksei jyrkempiäkin nousuja. Kun näitä tasatyöntöosioita ruvetaan lisäämään sinne harjoitusohjelmaan, niin kannattaa pitää mielessä se sama asia kuin siinä sauvottaluistelussa, että maltillisesti ruvetaan haastaa ittiä sillä lailla, että lisätään niitä semmoisiin kohtiin, mihin ei ole ehkä hiihetty lenkillä normaalisti tasatyöntöä, että kun tasaisille hiihdetään sitä ja sitten ruvetaan katsoa semmoisia loivia nousupätkiä, missä pyrkii hiihtää sitä tasatyöntöä ja samaan tyyliin, että minuutti puolitoista ja useampia kertoja sitten pienellä palautuksella, niin kuin sauvottaluistelussakin, sijoittaa niitä sinne lenkkien yhteyteen. Niin siinä se ylävartalon kapasiteetti kehittyy ja samalla se tasatyönnön tekniikka paranee. Meidän seuraava vajaan 2 kuukauden eli 7 viikon harjoitusjakso, kun käynnistyy tästä tammikuun puolivälissä, niin tavoitteena on tosiaan se hiihtomäärän lisääminen. Että tässä pätkässä nyt pyritään hiihtämään aika paljon. Ja sitten tällä pätkällä on myös semmoinen mahdollisuus, että kun tähätään sinne Vuokattihiihtoon maaliskuuhun, niin voidaan sijoittaa sinne noin 2-3 viikkoa ennen tapahtumaa joku toinen tämmöinen pitemmän matkan hiihtokilpailu. Esimerkiksi hyviä kisoja on Oulussa tervahiihto ja sitten pirkahiihto tuolla Tampereen suunnalla. Ja siellä, kun valikoi semmoisen matkan, mikä on noin puolet siitä tavoitematkassa täällä Vuokattihiihossa, niin se palvelee erittäin hyvin sitten sitä kauden päätavoitetta, eli tätä Vuokattihiihtoa. Intoa tähän seuraavaan harjoitusjaksoon ja sitten se viimeinen video, kun tulee ulos, niin silloin keskitytään tuohon itsessään siihen Vuokattihiihtoon valmistautumiseen viimeiseen 2 viikkoa se, että mitä silloin pitää tehdä tai mitä silloin pitää jättää tekemättä, että jaksaa hienosti hiihtää sen Vuokattihiihon ja
ei muuta kuin pysy kanavalla ja nähdään myöhemmin.